Hello ja tervetuloa mun kanavalle. Tosiaan mun nimi on Kami. Tää on mun ihan ensimmäinen video YouTubeen ja tälle kanavalle. Tässä videossa mä kerron vähän itsestäni, että kuka mä oon, kuka täällä ruudun toisella puolella oikein on. Ja mä voisin puhua vähän siitä, mitä mä oon suunnitellut tälle kanavalle. Eli tää on vähän niinku tämmönen get to know me -tyyppinen video. Ja tässä taustalla te näette, kun mä kouluttelen tätä oikein ihanaa muulia, joten let's mennään. Tosiaan mun nimi on Kami, tai ainakin kuljen täällä YouTuben puolella nimellä Kami. Mä oon 17-vuotias nuori, ja mä oon oikeasti halunnut tehdä näitä YouTube-videoita niin pitkään, ja nyt mä pääsen vihdoin toteuttamaan tätä mun niin sanottua unelmaa. Ja tähän väliin on vielä pakko semmonen asia sanoa, että mä oon pahoillani, jos videon, äänen tai editoinnin laatu on vähän, no, mitä on. Mulla ei ole kauheasti kokemusta tällaisesta contentin tuottamisesta, joten bear with me. Mä oon suunnitellut satunnaisia videoideoita tätä mun kanavaa varten, mutta musta olisi tosi ihanaa kuulla kans se, että mitä te haluatte nähdä, koska mä haluan luoda sellaista sisältöä, mikä oikeasti kiinnostaa ihmisiä. Ja tietenkin kaikenlaista palautetta ja kritiikkiä saa antaa. Mä haluan kehittyä tässä editoinnissa ja ylipäätänsä sisällön tuottamisessa. Ja mua henkilökohtaisesti auttaa tosi paljon kuulla, että mitä mun kannattaisi tehdä toisin ja mikä on just hyvä. Joten pistäkää vaan kommenttia, jos tulee jotain mieleen. Ja tältä näytti mun ihka ensimmäinen video YouTubeen. Kiitos ihan tosi paljon, että sä katsoit tämän erittäin lyhyen videon loppuun. Jos yhtään kiinnostaa nähdä, minkälaiseksi mun kanava muotoutuu, niin paina ihmeessä sitä tilaa nappia. Moi moi!